Ja tervetuloa jälleen Tiedelinjalle. Tänään meillä on aiheena pelaaminen. Pelataan sitten laudalla, tietokoneella, pelikentällä, mobiililaitteella, millä ikinä pelataankin. Ja meillä tänään aiheesta ovat keskustelemassa tohtorikoulutettava peli- ja leikkitutkija Katriina Heljakka, Turun yliopiston pelitutkimuksen huippuyksikössäkin työskennellyt, Porin yksikössä majaa pitävä. Ja digitaalisen kulttuurin professori, pelitutkimuksen huippuyksikköä johtava Jaakko Suominen, sekä liikuntasuhdetta, missä liikunnallisilla peleillä on hyvin keskeinen rooli, niin tutkiva liikuntakasvatuksen professorimme Pasi Koski, opettajan koulutuslaitoksen tuolta Rauman kampukselta. Nyt ollaan kampuksia, on kaikki oikeastaan mukana. Minä olen Turun yliopiston tiedottaja Erja Hyytiäinen ja apunani täällä on kollegani Antti Tarponen, joka pitää tekniikasta meillä tuolta huolta ja muutenkin auttaa, jos jotain ongelmia tulee. Ja teillä on mahdollisuus tuolla ruudun alalaidassa chat-laatikon kautta niin kommentoida tai kysyä meidän tutkijoilta. Eli voi kertoa omia kokemuksiaan ja niiden innoittamana kysyä ja mitä sitten tutkijoiden kertoma herättääkin mieleen. Mutta lähdetään oikeastaan liikkeelle siitä, että jokainen meidän tutkijamme pääsee sanomaan, että mikä on juuri hänen näkökulmansa illan teemaan, eli pelaamiseen. Aloitetaanko Katriina vaikka sinusta? Tehdään näin. Tosiaankin oma tulokulma peleihin on aika moninainen, jos ajatellaan, että ennen yliopistotutkijan uraani olen suunnitellut lautapelejä ja sitten tässä tutkijan uran vaiheilla tarkastellut pelaamista eri näkökulmista. Olen hypännyt sieltä lautapelien maailmasta ehkä laajemmin ulkopelejen pariin ja myöskin tällaisiin paikkasidonnaisiin peleihin, tarkastelemaan esimerkiksi geokätköilyä tai vaikkapa Pokemon Go:ta. Siinä ajankohtaisimmat kytkökset peliaiheeseen. Ja sitten Jaakko, mikä on sinun tulokulmasi tähän? No joo, mun titteli on tosiaan digitaalisen kulttuurin professori ja se tarkoittaa sitä, että erityisesti pelien lisäksi muutkin digitaalisen kulttuurin ilmiöt on sellaisia, mitä mä tutkimuksessa tarkastelen. Mun taustassa on paljon erilaisia historia-aiheita ja niiden opiskelua ja tutkimusta. Ja sitä kautta myöskin tämä pelipuoli on aika pitkälti, että usein ne tutkimukset, mitä mä teen, niin liittyy jollain tavalla pelikulttuuriin ja historiaan. Erilaiseen peliteollisuuteen ja myöskin pelaamisen muutoksiin liittyvät asiat mua kiinnostaa. Ja vaikka niin kuin sanoin, että titteli on digitaalisen kulttuurin professori, niin yhä enemmän niin huomio on kiinnittynyt myöskin muihin pelaamisen muotoihin. Ja entistä enemmän taas mulla on ehkä se polku sitten siihen suuntaan, ei vielä ehkä siihen niihin pihapeleihin niin paljon, mutta lautapeleihin kuitenkin. Eli lautapelikulttuurien historiatkin on sellaisia asioita, mitä nyt viime aikoina on enemmän ruvennut yhdessä kollegoiden kanssa tarkastelemaan, että siitä on muutamia kiinnostavia tutkimuksia tekeillä, joista voin vähän enemmän myöhemmin kertoa. Entäs Pasi? No joo, jos mä lähden ihan liikkeelle ihan omasta henkilökohtaisista suhteistani peleihin, niin voi sanoa, että kaikenlainen pelaaminen ja kaikenlaiset pelit on kyllä viehättäneet minua ihan pienestä pitäen. Et siitä on osoituksena varmaankin se, että mun ensimmäiseksi lempileluksi oli vissiin yksivuotiaana kirjattu johonkin muistiin, että pallo on tämän kaverin lempilelu. Ja sitten toisaalta ennen kouluikää niin osasin yli 30 erilaista pasianssiversiota ja lautapelit oli mahdottoman kiinnostavia ja niitä tehtiin myöskin itse. Sitten tietysti pihapelit oli sitten sitä niin kuin liikunnallisen pelaamiseen alkulähdettä ja meidän lähistöllä oli sopiva kenttä, missä tuli vietetty todella, todella paljon aikaa erilaisten pelaamisen puitteissa ja 5-vuotiaana
lääkäri ehdotti, että mitä jos jättäisit sen jalkapallon voittamisen vanhemmille kavereille, kun mun jalan tuonne jonnekin taakse tuli joku sellainen pahkure, joka vissiin meinasi uhata jotenkin koko jalan kasvuun, mutta kyllä mä aika pian sinne kentälle sitten palasin, kun ei siitä sitten ollutkaan niin vakavaa se homma, ja sen jälkeen tuli pelattua enemmän vähemmän tosissaan, niin ainakin jääkiekkoa, jalkapalloa, koripalloa ja lentopalloa ja välillä näitä kaikkia neljää lajia yhtä aikaa, niin kalenteri oli kohtuullisen täynnä jossain kohtaa, että identiteetiltäni niin koen olevani tai ainakin olleen joukkuepalloilija ja vähintäänkin jonkin sortin pelimies. Digipelaaminen ei ole ihan vierasta, tosin mietin sitä, että lasketaankohan flipperi digipelaamisen puitteisiin, varsinkin kun se flipperi, mitä mä olen pelannut silloin alkuun, niin siinä ei ollut mitään digitaalista, mutta tuttu masina on sekin, ja sitten kun alkoi tulla näitä tietokoneita, niin joku, mikähän laite se oli, joku 20, millä shakkia pelattiin sitten oikea antaumuksella, ja sitten omien lasten myötä niin tietokonepelit tuli kyllä sitten tavallaan niin kuin, niihin sai tutustua, ja se oli ihan mukava. Ja sitten on kyllä seurannut, että mitä digipelimaailmassa tapahtuu, ja myönnän kyllä, strategia- ja urheilupelit kyllä kiinnostaa, mitä vissiin ei mun sukupolven edustaja saisi sille ihan niin kuin julkisesti myöntää, että ne kiinnostaa, mutta kiinnostaa kuitenkin. Tutkimuksellisesti on tosiaan lähestynyt teema-alueet ennen kaikkea siitä suunnasta, että on yrittänyt ymmärtää sitä, että miten ihmisen liikuntasuhde muodostuu, ja nämä pelit on siinä erittäin oleellisessa osassa ja kasvattaneet tietyllä tavalla niin kuin roolia viime aikoina, että pallopelien, joukkuepelien suosio ja kiinnostavuus on viime vuosina kasvanut aika tavalla. Toisaalta sitten taas tämä pelaaminen antaa myöskin, pelaaminen, pelit ja pelillistäminen antaa myöskin aikamoisia mahdollisuuksia niin kuin opetus- ja kasvatustyöhön, mikä kuuluu nyt tietysti sitten omaan toimenkuvaani, ja sitten myöskin olen ollut mukana sekä jääkiekossa että jalkapallossa niin valmennustoiminnassa, ja sen tyyppinen niin kuin pelin kasvattaminen ja pelin ymmärtäminen niin on myöskin kuulunut jollakin tavalla kiinnostuksen kohteisiin. Ja jonkun verran olen tarkastanut ja ohjannut eri tasoisia alaan liittyviä opinnäytteitä. Ja sitten tuorempana ehkä tätä teemaa sivuavana meillä on tarkasteltu nyt sitten tai käynnistetty semmoista hanketta, missä tarkastellaan digipelaamisen ja liikunnan harrastamisen ja liikunta-aktiivisuuden keskinäistä kytkentää, ja pari viikkoa sitten julkistettiin liitututkimus, jossa näitä asioita analysoitiin suomalaisten lukiolaisten keskuudessa. No, eli siis ennen kaikkea pelit niin kuin osana liikuntasuhdetta, mutta tämä liikuntasuhde on kulttuurisesti rakentuva kokonaisuus, niin siinä on myöskin sitten tämä sivusta seuraaminen oleellinen osa, eli penkkiurheilu, ja sitäkin on jonkun verran tutkimuksellisesti sitten lähestynyt myöskin peleihin liittyen. Eiköhän siinä ole nyt sitten näkökulmaa tähän teemaan ihan kohtuullisesti. On paljon ja sytykkeitä tälle keskustelulle myös, mutta lähdetään oikeastaan liikkeelle siitä, kun Katariina, sinä olet sekä leikki- että pelitutkija, niin miten ne nyt eroavat? Ovatko ne eri asia, leikkiminen ja pelaaminen? No, ensisijaisesti mun tausta on lelututkimuksessa, ja se on sitten laajentunut leikin tutkimukseen, koska olen tosiaankin taustaltani lautapelisuunnittelija, niin pelit ovat kulkeneet siinä rinnalla eri tavoin pitkän aikaa jo, mutta mun mielestäni kaikki pelaaminen on leikkiä. Eli voidaan ajatella, että leikki on kattokäsite pelaamiselle tai vaikkapa mun tutkimulle leluleikeille. Ja pelaamista voidaan lähestyä teoreettisessa mielessä eri tavoin. Yleensä ihmiset eivät välttämättä tunnista pelaamistaan leikiksi, mutta niin leikissä siinä voi olla näitä pelillisiä piirteitä tai ilmentymiä tai elementtejä, niin myöskin pelaamisessa voi olla avoimesta leikistä tuttuja ja tunnistettavia piirteitä. Näitä ei ehkä pidäkään ajatella
toisistaan erillisinä asioina, vaan pikemminkin niin kuin leikki- ja peliteoreetikko Roger Caillois ajattelee peleistä tai leikistä. Ne voidaan jaotella tämmöisen jaon mukaan, jonka yhdessä ääripäässä on paidia ja toisessa ludus. Ja kun puhutaan avoimesta leikistä, puhutaan paidiasta. Kun puhutaan sääntöjen määrittelemästä leikistä, puhutaan siitä luduksesta, mutta pelituotteesta, elämyksestä tai tilasta jopa keskusteltaessa, niin voidaan asettaa sen johonkin tiettyyn kohtaan tätä jatkumaa. Eli nämä rajat eivät piirry niin tarkkarajaisesti. Mitä ajatuksia Jaakossa ja Pasissa herättää tämä leikki-peli-yhteys? Niin, joo, että ei se on ehkä turhaa semmoisia liian tiukkoja rajoja näihin laittaa, että voidaan ottaa ehkä siitä tämmöisiä esimerkkejä, otetaan tämmöinen vaikkapa Katin hyvin tuntema Kimple-peli, ja voi ajatella, että se on niinku tällainen, enemmän, sillä lailla puhutaan pelistä, kun siinä on niinku ne tietyt säännöt, joita noudatetaan, ja sitten kierretään sitä pelilautaa ja pyritään niinku selvittämään, että kuka voittaa, ja joltain menee hermot sitten jossain vaiheessa mahdollisesti siinä. Sitten taas se leikillinen elementti voi liittyä siihen, että otetaan vaikkapa niitä nappuloita käteen ja ruvetaan sitten niin kuin kuvittelemaan niille erilaisia vaikkapa tämmöisiä tarinoita ja se, että mikä se onkin se joku tämmöinen yksi peli, sininen pötykkä siellä onkin sitten joku poliisimies, joka jahtaa jotain toista takaa siellä tai jotain muuta vastaavaa. Ja sitä kautta tällaisia asioita, miten me ajatellaan niin peleinä, niin saadaan just näitä niin kuin Katin tutkimia leikillisiä elementtejä niin kuin näihin mukaan. Ja toisinpäin tietenkin, että meillä voi olla hyvin tämmöistä avointa leikkiä. Ja sitten taas siitä niin kuin on meillä varmaan persoonia, jotka on semmoisia niin kuin hyvin semmoisia niin kuin tavoiteorientoituneita tai sellaisia, jotka haluaa niin kuin nyt pistää joku kisa pystyyn. Eli voidaan sitten saada siitä sitten vähän tämmöistä päämäärätietoisempaa. Mutta olen samaa mieltä, että nämä on niin kuin tämmöisiä asioita, että ei turhaan kannata niin kuin liikaa rajanvetoja tehdä niin kuin näiden asioiden suhteen. Joo, toi tunnettu liikuntahistorioitsija Ronald Renson on tässä yrittänyt, vaan hahmottanut länsimaisen liikuntakulttuurin niin kuin rakentumista. Ja siellä on hänellä leikin ympyrä ja sen sisällä on sitten pelin ympyrä ja osa peleistä kuuluu sitten tänne liikuntakulttuuria alaan. Mitä Katriina sanoi, niin on juurikin noin omastakin mielestä. Mutta samalla tulee mieleen sitten, varmaan moni on kuullut Fröbelin palikoista, mutta tämä Friedrich Fröbel oli siis kasvatustieteilijä 1800-luvulta, joka pohti sitä, että mitkä leikkivälineet on lapselle hyödyllisiä, niin ensimmäinen leikkiväline oli Fröbelin mielestä keho, oma keho, ja sitten toisena tuli pallo, ja sitten pallo tulee mukaan, niin silloin ollaan äkkiä pelin kanssa tekemisissä, mutta että se pallo sinällään on aika kiehtova peliväline kaiken kaikkiaan, mutta siitä voidaan toki puhua jatkossa enemmänkin, jos halutaan, mutta mennään nyt eteenpäin. Ehkä voisi ajatella niin, että perinteisen ajatuksen mukaan peleissä kilpaillaan jostakin, ja se tuli jo mainittu, että peleissä on yleensä selkeä voittotavoite, joten se tekee niistä helpommin hahmotettavia kuin ehkä avoimesta leikistä. Ja siihen, mitä Pasi mainitsi aiemmin, että hänen ehkä ikäisenään ihmisenä tulisi tunnustaa olevansa pelaajatyyppi, niin voisin sanoa, että pelit ovat kyllä ylittäneet sen kynnyksen, jotta niitä pidetään täysin salonkikelpoisena tapana aikuisen leikkiä, kun sitten taas esimerkiksi nämä mun laajasti tutkimat leluleikit saattavat herättää vielä vähän kysymyksiä. Mutta olen vakuuttunut siitä, että myös lelukaapin ovet ovat avautumassa yhä laajemmin. Ja kaikenlaisesta leikistä on tullut paitsi näkyvämpää, niin myös hyväksyttävämpää. Mutta pelit ehkä etunenässä vievät tätä kehitystä eteenpäin. Joo, ilman muuta näin on käynyt, mutta kyllä vieläkin joutuu pikkusen niin nöyri, ei kannata ruveta röyhistelemään sillä, että on innokas pelaamaan. Tuolla chatissa oli kysytty,
mainittiin tämä Katriinan mainitsema teoreetikko, ja nyt joku oli sinne heittänytkin jo nimiehdotuksen, mutta oliko se Katriina sinun lisäämä vai jonkun muun? Eli kerrotko, kuka oli tämä teoreetikko, joka oli tämän, mä lunttaan itsekin. Niin, Mikki pois päältä, Mikki Katriina. Saakohan Katriina tuo mikin auki sieltä, niin no nyt avautuu. Anteeksi, vähän kesti. Yeah. Joo, eli Jaakko oli tosiaan laittanut sinne chattiin, ja kyseessä on ranskalainen Roger Caillois, jonka teoriasta tämä paidialudusjatkumo on peräisin. Hänellä oli muitakin tapoja kategorisoida erilaisia leikkejä kautta pelejä, mutta tämä on ehkä semmoinen selkein tapa jäsennellä sitä, että mitä on avoin leikki ja toisaalta mikä on sääntöjen määrittelemä peli. Ja. Eli kirjoitetaan ihan Roger Caillois, jos ei tuo näky sitten tuonne myös muille tuo nimi. Tuossa Pasin puheenvuorossa taisi vilahtaakin se ajatus, että miten nämä pelit suhteutuvat toisiinsa, että onko niin, että jos on kovin innokas esimerkiksi digipelien harrastaja, niin sitten ei olekaan enää innokas vaikka kentällä pelaaja. Onko tätä asiaa tutkittu? Tämä taisi kohdistua minulle päin. Meillä on tarkastelun kohteena ollut siis liikunnan harrastus ja digipelien pelaaminen ja niin kuin moni on varmaan kuullut tai jos on yhtään seurannut mitä meidän huuhkajat tällä hetkellä tekee, kuluttaa aikaa ja valmistautuu EM-kisoihin, mutta siellä aika monella on erinäköisiä pelilaitteita mukana, jotta he saavat aikansa kulumaan ja ajatukset pysymään, tai ettei ainakaan rupea painetta kasvattamaan liikaa, että harrastaako liikuntaa ja niin kuin, että viekö se pelaaminen siltä pois, niin se ei ole mikään yksiselitteinen juttu. Siinä lukiolaisaineistossa, mikä meillä oli, niin siinä joukossa, joka pelasi kaikkein eniten, niin siinä joukossa liikunnan harrastaminen oli jonkun verran pienempää, mutta kaikissa muissa tavallaan niistä ero ei ollut. Ja niin kuin sanottu, niin kyllä huippu-urheilijoiden joukossa on, jotka liikkuvat siis todella paljon, niin on paljon semmoisia, jotka myöskin pelaavat aika paljon. Mutta kyllä se jossain kohtaa tietysti, jos se pelaaminen menee ihan överiksi, niin kyllä se tietysti jossain kohtaa sitten, kun ihmisen kellossa ei sen enempää aikaa ole, niin saattaa viedä sen pois. Mutta sitten meillä on myöskin sen tyyppisiä havaintoja, että siihen liittyen tähän peligenreen, niin siellä on olemassa sitten niin kuin yhteyksiä, tietyllä tavalla aika luontevia yhteyksiä, että jos olet kiinnostunut urheilupeleistä, niin sä olet kiinnostunut niitä sitä ehkä penkkiurheilijana seuraamaan, mutta myöskin sitten kenties kokeilemaan näitä simulaatioita, jotka on aika kehittyneitä jo tänä päivänä. Joo, se on just näin, että niitä on kanssa meilläkin tekeillä tutkimuksia, jos voi tutkia vaikkapa jääkiekkoilijoiden jääkiekkopelien pelaamista, tietokonepelien pelaamista, ja tämä on tyypillistä, ja kun katsoo uutisia, niin voidaan siitäkin kirjoittaa, miten formula-ajajat pelaa myöskin formula-pelejä, että se ei ole pitikään poissuljettua, niin kuin Pasi sanoi, ja monesti meillä on sellainen ehkä ajatus, että meillä on joku pelaamisen muoto, joka korvaa joku toisen, eli se, että on vaikkapa tietokonevideopelit, ja sitten kun niitä pelaa, niin sitten tosiaan jää kaikki tämmöinen näin fyysinen liikunta ja pelaaminen pois, ja sitten taas toisaalta myöskin, että nämä videopelit korvaa sitten vaikkapa lautapelaamista ja muuta, mutta se ei todellakaan näin ole, että on monesti henkilöitä, jotka on innokkaita pelaajia ja pelaa sitten sitä samaa pelityyppiä eri ympäristöissä tai sitten niin kaiken näköisiä, eli joku, joka on kiinnostunut vaikkapa roolipelaamisesta tai lautapelaamisesta, niin voi olla yhtä lailla kiinnostunut digitaalisista peleistä, ja tämä on sitten sellainen niin kuin keskustelu siitä, että joku taas syrjäyttää jonkun toisen, niin tietenkin hyvin tuttua, että semmoinen Suomessakin ilmestyi semmoinen niin kuin leikin tutkimuksen Kalevala-seuran leikkitutkimus vuosikirja 1980-luvun alussa, ja siinä oli sellainen niin kuin ajatus, että nyt nämä pihaleikit
on jäämässä pois, että kaikki vaan lukee sarjakuvia ja katsoo telkkaria, eli silloin ei ollut vielä pahoja tietokonepelejä, se oli ilmestynyt just vuonna 80 muistaakseni, vaan oli muita näitä muita mediapahoja, jotka oli sitten kokonaan lopettamassa lasten pihaleikin leikin, ja sen takia sitä piti tehdä äkkiä tutkimusta ja kertoa, että millaista se on ollut ja mitä se on, mutta ei, tietenkin pihaleikit muuttuu, mutta ei se ihan niin kuin tällä lailla käynyt, että ne olisi täysin korvautunut sitten jollain muulla harrastuksella. Että monesti nämä tosiaan yhdistyy ja sekoittuu toisiinsa. Pasi. Se mikä tähän peliasiaan noin ylipäätänsä julkisessa keskustelussa liittyy, niin hyvin usein sitä lähestytään niin kuin tämmöisen huolen tai ongelman näkökulmasta, ja taas jos mietitään niin kuin pelaajan näkökulmasta sitä, niin äärimmäisen harvoin kyse on huolesta tai ongelmasta. Mutta toki ääritapauksia on, ja myöskin se puoli on olemassa, mutta julkinen keskustelu keskittyy pääsääntöisesti tähän huolinäkökulmaan. No minkä takia me pelaamme? Mitä me saamme siitä? No varmaan monestakin syystä. Minkä takia ylipäätään tarvitaan leikkiä ihmisen elämässä vastapainoksi työlle, aiheeksi, millä täyttää vapaa-aikaan. Pasi mainitsi sen kehollisuuden ensimmäisenä tämmöisenä leikillisenä tai pelillisenä välineenä, mikä ihmisellä on. Ihminen on kulttuurihistoriallisesti todettu leikkiväksi olennoksi, ja leikki on osa kommunikaatiota noin laajemmin ajateltuna, ja pelaaminen tämän leikin alailmiönä mahdollistaa meidän niin kuin erityyppisen leikkivietin toteutumisen sitten erilaisen pelitoiminnan kautta ja erilaisten välineiden ja tilojen parissa. Ja haluaisin ehkä tuohon äskeiseen pointtiin tarttua kiinni tuomalla keskusteluun sen, että media ja teknologia vaikuttavat laajasti siihen oikeastaan, että millä me pelaamme, ja ehkä osittain myös siihen, että miten me pelaamme, mutta eivät lopulta siihen, että miksi me pelaamme. Että pelaaminen ja leikki on universaalia ja kaikissa kulttuureissa jollain tavalla tunnustettua toimintaa, mutta ehkä tällaisissa vakavissa yhteisöissä ja yhteiskunnissa, jossa työn merkitys on jotenkin viime vuosisatoina ollut ylikorostunutta, niin leikille ja peleille ja pelaamiselle on ollut vähemmän aikaa, mutta aivan viime vuosikymmeninä noussut tällaisia ilmiöitä, jotka myös puhuttavat työelämässä, kuten tämä Pasin aikaisemmin mainitsema pelillistyminen. Ja voitaisiin oikeastaan laajemmin puhua kulttuurin leikillistymisestä, ja tämä pelillistyminen on myöskin sitten alalaji tässä. Mä uskon, että ihminen leikkiessään ja pelatessaan toteuttaa itseään eri tavoin. Riippuu tosi paljon persoonasta, että millainen pelaajatyyppi sinä olet, mikä tuli jo tässä näissä aiemmissa vastauksissa hienosti esille. Kaikki eivät viehäty kilpailusta tai urheilusta sen kilpailullisessa mielessä. Silloin puhutaan nimenomaan just mieluummin liikunnasta. Mutta on ollut tosi mielenkiintoista nähdä, että miten tämä muuttuva mediamaisema ja ennen kaikkea nämä teknologiset laitteet ja välineet, niin ovat laittaneet myös leikkijät ja pelaajat liikkumaan ihan uusilla tavoilla. Tästä varmaan yksi esimerkki on tuo Pokemon Go, ja siihen liittyy myös se, että onko tällainen leikkiminen pelaaminen sallittu aikuisille, eikö niin, Jaakko, että tätä ihan tutkijoilta kyseltiin, että mikä siinä mahtaa olla, kun aikuiset tuolla seikkailevat pitkin katuja. Joo, silloin kun tämä, oliko nyt kesällä 2016 heinäkuussa tämä peli ilmestyi, jos muistan nyt tarkalleen oikein, ja levisi todella nopeasti maailmanlaajuiseksi hitti-asiaksi, ja siellä sitten nähtiin, niin kun tietenkin ihmiset kulkevat kännyköiden kanssa muutenkin ympäriinsä, mutta sitten taas uudella tavalla ehkä ryhmissä ja eri paikoissa eri asioita tekemässä, niin sitten tietenkin toimittajatkin alkoivat miettiä, että mistä ihmeestä tämä johtuu. Kysy tutkijoilta, ja tutkijat hyvin nopeasti alkoi tehdä kyselyitä, ja jossa yritettiin selvittää sitä, että no mikä on syy tähän pelaamiseen. Ja se oli monia syitä. Sitten oli tietenkin se liikunnallisuus, sosiaalisuus ja tällaisia asioita, mitä korostettiin. Mutta yksi oli
niin kuin mä sain vaikutelman siitä just, että taas, että oli tämä niin kuin hienoinen sellainen ihmettely, että miten aikuisetkin ihmiset tällaista tekevät yhdessä. Ehkä selitys oli, että mahdollisesti yhdessä sitten jälkikasvunsa kanssa, mutta semmoinen patenttiselitys oli niin kutsuttu nostalgiaselitys, eli ajatus siitä, että nämä pelaajat oli sitten tutustunut Pokemon-ilmiöön 1990-luvun aikana, jolloin tuli näille mobiili- tai taskukonsoleille Pokemon-pelejä, oli kortteja ja telkkariohjelmia ja muita, eli siitä oli tullut se Pokemon-brändi tutuksi, ja sitten sitä ikään kuin haluttiin niin kuin jatkaa sitten tämän uuden pelin kautta, ja siinä oli varmasti tietty totuus, mutta mä sanoisin, että se oli vähän ylikorostunut sitten tämä nostalgiaselitys siinä, että se olisi ollut nyt se erityinen syy, että sille ei tarvitse tällaista, mutta joku oli semmoinen niin kuin ikään kuin vaan pakkomielinen nyt keksiä sille, että eihän aikuiset nyt voi tuommoista muuten tehdä, että siinä on joku taustalla, niin tämmöinen asia, mutta tosiaan se nostalgia on sellainen, jota yleensä näihin hyvin monessa tapauksessa, niin näihin ilmiöihin yhdistetään sitten kun eri asioita pyritään selittämään. Mutta sinä olet tutkinut myös nimenomaan historian käyttöä peleissä niin kuin eri näkökulmista. Kerrotko siitä vähän? Joo, no ei sille, että mä en ole niinkään ollut kiinnostunut historiapeleistä, eli se vaikkapa miten jotain sotia esitetään simulaatiopeleissä ja tällaisissa, tai strategiapeleissä, mikä on sekin oma iso ilmiönsä, mutta enemmän just sitä, että miten digitaalisellekin pelaamiselle tulee sitä, kuitenkin sitä nostalgiasuhdetta tai tällaista niin kutsutaan retropelejä, eli se, että se ei olekaan enää semmoista uusinta uutta tai tulevaisuutta, vaan niin kuin itselläkin on jo monen vuosikymmenen kokemus näiden digipelien pelaamisesta, ja ihmiset haluaa harrastaa niitä ja palaa niihin vanhoihin pelituotteisiin, ja sitten tietty kysymys kuuluu, että mitä, miksi, ja sitten se on niin kuin ollut sellainen, että kun huomattu, että kiinnostusta löytyy, niin eri toimijat, niin kuin muun muassa Nintendo, että vaikka se Pokemon Go ehkä se jossain määrin on ollut tämmöinen nostalgia retrotuotteen elementtejä, mutta ei mun mielestä kannata ylikorostaa. Mutta toisaalta on paljon muitakin, että Nintendolla on tietenkin nämä kaikki Marionsa ja vastaavat Legend of Zeldat ja sellaiset, joita uudestaan ja uudestaan tuodaan uusille alustoille. Ja ei ole kyse pelkästään nostalgiasta, vaan siitä, että ihmiset on tottunut johonkin ja on kiinnostunut tietystä tuotetyypeistä ja brändeistä, ja sitä sitten myöskin itse jatkaa sitä kuluttamista ja käyttämistä, ja myöskin omalle jälkikasvulleen esittelee niitä omia lapsuutensa tuotteita, että se on hyvin monimuotoinen ilmiö kanssa tämä peleihin liittyvä retroilu, mutta tosiaan sellainen, mitä ihan on kiinnostavaa myöskin tutkia näitä eri muotoja. Viime aikoina voidaan ajatella, että paitsi nämä transmedia-ilmiöt, niin kuin juuri nimenomaan Pokemon Go, niin esimerkiksi myös Star Wars-tuoteperhe laajemmin tuovat eri sukupolvia yhteen, ja puhutaankin paljon tämmöisestä ylisukupolvisesta leikki- ja pelikokemuksesta. Eli vielä enemmän kuin se nostalgiaselitys, niin ehkä aikuisten kiinnostus osittain selittyy myöskin sillä, että he haluavat tuoda jälkikasvonsa näiden samojen kulttuurituotteiden ja mediatuotteiden palveluiden äärelle ja tehdä jotain yhdessä. Ja voidaan jakaa sitä kautta sitä yhteistä aikaa, ja molemmat osapuolet ikään kuin ymmärtävät ja arvostavat sitä faniutensa kohdetta. Eli voidaan viettää aikaa yhdessä, ja ylisukupolvisuus tosiaan on yksi tosi mielenkiintoinen tutkimusaihe tällä hetkellä, koska elämme aikaa, niin kuin Jaakko mainitsi, että ihmisellä alkaa olemaan aika pitkiä historioita näiden tuotteiden ja leikkivälineiden parissa, jolloin niiden avulla voidaan ikään kuin rakentaa siltoja sukupolvien välillä. Pasi. Voisin kommentoida sitä kanssa sitä kysymystä, että miksi näitä pelataan, niin kuin tässä on tullut esille jo, niin se kilvoittelu, kisailu tai kilpailu, niin se viehättää ainakin osaa pelaajista, ja se jotenkin siellä on mahdollisuus epäonnistua ja aloittaa uudestaan ja niin edelleen. Se antaa anteeksi. Ilo hakee varmaan kaikki tai useimmat peleistä, ja myöskin sitä yhdessäoloa, sosiaalista tekemistä ja miksei myös oppimista, kehittymistä. Ja sitten se, mitä ehkä
itse pidän niin kuin aika oleellisena juttuna on niin kuin tavallaan tämmöiseen, joku puhuu, että päästään flow-tilaan tai vissiin pelitutkimuksessa puhutaan immersiosta, joka tarkoittaa, että ikään kuin uppoudutaan johonkin maailmaan niin paljon, että muu tylsä maailma jää unholaan vähän ainakin hetkeksi ja voidaan elää niin kuin täysillä siellä jossakin pelimaailmassa tai keinomaailmassa, mikä se nyt sitten ikinä onkaan. Sitten tietysti jokaisessa tämmöisessä pelityypissä on omia viehättäviä piirteitä, jotka sitten vie mukanaan tai pitää matkassa mukana. Liikunnallisissa peleissä tietysti yksi erittäin oleellinen osa on tämä terveyden ulottuvuus. Siinäkin sanotaan liikunnallisissa peleissä, niin aika usein keskustelu menee siihen loukkaantumisiin ja tämän tyyppisiin juttuihin, mutta kuitenkin kaiken aikaa tutkimustieto vahvistaa entistä voimakkaammin sitä, että miten terveellistä on pelata näitä pelejä, liikunnallisia pelejä erityisesti. Ja tästä tulee mieleen myös, että meillä Turun yliopistossahan tehdään myös sitä tutkimusta, että miten tämmöiset digitaaliset pelit ja muut niin saattavat auttaa mielenterveyskuntoutujaa ja muuta, että hyvinkin monipuolisella tavalla peleistä voi olla apua. Me saatiin etukäteen yksi yleisökysymys, jossa kysyttiin sitä, että kuinka paljon on tutkittu lautapelaamista ja sen vaikutusta erinäisissä tilanteissa. Eli tämä oli tämmöinen hyvin ytimekäs kysymys. Nappaako joku tästä? Onko lautapelien pelaamista tutkittu ja miten ne eri tilanteisiin istuvat? No, niin jos mä vähän sanon, Kati varmaan osaa sanoa tarkemmin tästä, mutta ensinnäkin varmaan siis, kun puhutaan vaikutuksista, niin sillä ainakin tuntuu, että se valtavirtatutkimus niin liittyy nimenomaan digitaalisten pelien ja sitten toisaalta digitaalisten ja ei-digitaalisten rahapelien vaikutuksiin. On positiivisia ja negatiivisia, mutta sitten taas tämmöiset lautapelien vaikutukset, niin on sellaisia, että no saattaa, en tiedä lautapelaamista, mutta jos on puhutaan niin kuin lautaroolipeleistä, niin roolipelaamisen erilaisia niin kuin mahdollisuuksia myöskin tällaisten erilaisten, niin kuin vaikka tämmöisen, kun, no, ne voi liittyä myöskin niin kuin mielenterveydellisiin kysymyksiin tai empatian opettamiseen tai tällaisiin asioihin, niin sitä on niin kuin jonkun verran, sitten ei niin kuin suoraan tällaista niin kuin vaikutuksia, mutta lautapelitutkimus yhtäältä niin, no, koskettelee sellaisia suosittuja pelejä, mutta toisaalta myöskin sellaisia niin kuin erityisesti harrastajien arvostamia, voisi sanoa niin kuin vähän sellaisia niin kuin monimutkaisempia pelejä, eli niitä käsitellään. Meillä on yksi kollega väitöskirjansa viimeistävällä Lilli Sihvonen, joka on muun muassa just tätä mainittua Kimpleä tutkinut, ja Lillillä on sitten semmoinen vähän niin kuin erilainen Kimple-esimerkki. Hän on tutkinut Kimplen ominaisuuksia ja kestävyyttä ja tällaisia, mutta toisaalta hänellä on myöskin yksi tutkimustapaus, jossa Aalto-yliopiston opiskelijat, jotka pelaa tällaista näin niin kuin jonkunnäköistä ihmiskimpleä tämmöisenä, jos muistan oikein, niin juomapelityyppisesti jossain niin kuin tämmöisissä opiskelijariennoissaan, niin hän on myöskin sitä tutkinut, että millä tavalla tämä Kimple on sitten muutettu tällaiseksi opiskelijaperformanssin leikin muodoksi, ja sitten siinä on tätä muuta opiskelija-aktiviteettia sitten mukana, niin tämän tyyppistä, että hyvin erityyppistä, mutta varmaan niin kuin, että samanlaista huolta, kun liittyy digipelien vaikutuksiin, ei ole varmaan, mulle ei nyt tule mieleen tämmöistä, että olisi semmoista huolipuhetta lautapeleistä samalla tavalla, että miten turmiollista se on jollekin, mutta siitä vielä ihan tämmöinen anekdootti, niin kuin nykyään Aalto-yliopistossa arkkitehtuurihistoria apulaisprofessorina työskentelee Panu Savolainen, joka on siis Turun yliopistosta väitellyt Suomen historiasta, niin hän Pokemon Go-boomin aikana hän kirjoitti ainakin kolumnin siitä, miten Turussa 1700-luvun lopussa niin ruotsinkielisessä lehdessä niin paheksuttiin sitä, että miten Turku oli levinnyt niin kutsuttu seinäkillinkin villitys, eli seiniä vasten sitten pelattiin tällaista seinäkillinkin nimistä peliä, ja nuoriso taas niin kuin pahellisesti vietti aikaa kaupungin keskustassa pelaten sitä seinäkillinkiä, ja se tietenkin niin kuin näin nykykorvaan taas ja silmään näyttää semmoista hyvin tutulta, että siellä sitten tosiaan niin kuin pelaamisella nähdään niin kuin tämä omassa ajassaan sitten tällainen
negatiivinen niin kuin nuorisoa villitsevä tai veltostava vaikutus siinä sitten. Silloin ei vielä kauheasti asiaa varmaan tutkittu, vaikka ensimmäiset suomalaista leikkiä koskevat tämmöiset yliopistolliset esitykset on itse asiassa 1700-1800-luvun taitteesta. Yksi syy varmaan siihen, minkä takia digitaaliset pelit saavat osakseen paljon kritiikkiä, erityisesti vanhempien osalta, on se, että se yleensä tarkoittaa se digipelien pelaaminen ruutuaikaa. Ruutuaikaa, mitä sitten ahmitaan Ylen määrin, ja meillä on ruudut läsnä elämässämme monissa eri laitteissa, ja ne ovat ikään kuin tekevät sen pelaamisen saatavaksi ja helposti ulottuvilla olevaksi jatkuvasti oikeastaan. Ja se ruutuaika on muutenkin niin kuin iso kysymys tämänhetkisessä leikin tutkimuksessa, mutta että niin lelu- kuin peliteollisuudessakin ollaan kyllä innovatiivisia sen suhteen, että miten sitä pelaamista, miten siinä voidaan suunnata huomiota pois siitä laitteesta, vaikkakin se laite toimisi siinä pelissä tai leikissä jonkinnäköisenä lisäosana. Eli toivoa on, että kaikki tulevaisuuden leikki ei tule tapahtumaan ruutujen kautta, mutta osittain varmasti myös sitä. Seinäkin linkkipelistä mulle tuli mieleen se, että miten pelimaisema voi muuttua jostakin ulkoisista muutoksista johtuen. Nimittäin mä olen kyllä lapsena pelannut paljon pennistä, jossa heitettiin siis pennejä lähelle seinää, ja kuka sai lähimmäisen, niin se vei koko potiin. Mutta sitten tuli yhtäkkiä alumiinipennit, ja se idea häipui kokonaan, kun ei lentänyt kunnolla. Siinä nähdään, kuinka merkittävässä roolissa myöskin fyysiset pelivälineet ovat. Ja yksi tavallaan tämmöinen, mistä tuossa kun etukäteen pikkasen katsottiin, että mistä keskustellaan, niin oli mölkky, mitä Katriina sinä olet tutkinut, ja Pasi löysi lapsuudestaan senkin, eikö niin? Kyllä vaan, joo. Tosiaan mölkky taisi tulla markkinoille joskus, olikohan 80-luvun vai 90-luvun, mitä mahtoi olla, mutta mä olen kyllä 60-luvulla jo äitini opettamana pelannut niin sanottua kalikkapuoloa, jolla on pitkät juuret ja hänen lapsuutensa ja ties minne vuosisadan alkuun mahtaa ollakaan. Mutta sitten joku keksi tuotteista ja antoi sille tuommoisen nimen kuin mölkky, ja siinä mä pohdin nimittäin 10-vuotiaana, että mä tuotteistaisin kalikkapuolon, mutta ei tullut tehtyä sitä, joku hoiti homman kotiin. Joo, hyvä niin. Nykyään kaikki suomalaiset tuntevat mölkyn pihapelinä, ja niitä viedään paljon ulkomaille myös. Ehkä tästä voisi muutaman sanasen kertoa. Mun oma tutkimus oli tämmöinen pienimuotoinen autoetnograafinen reflektio tai katsaus, kun osallistuin mölkyn maailmanmestaruuskilpailuihin, jotka pidettiin silloin täällä Porissa. Ja tutkiskelin siinä niitä omia kokemuksia siitä, että mitä on olla pelaaja tämmöisessä urheilullistetun pihapelin peluussa, ja miten pidän itseäni aika maltillisena peliyhteyksissä, mutta miten tämä kokemus nosti minussakin esiin semmoisen aika ankaran kilpailijavietin, ja se oli kaikkiaan tosi hieno kokemus, mutta noin yleisellä tasolla tosiaankin tämä urheilullistuminen ja meidän Jaakon kanssa kollega Riikka Turtianen, joka on tutkinut mediaurheilullistumista. Oi, nyt tuli ääni häiriötä täältä mun osaltani. Niin, kunhan ei ole palohälytys, niin ei hätää. No, todennäköisesti se, mutta onko varmaankin virheilmoitus. No, joka tapauksessa niin lainasin sitten tätä mediaurheilun käsitettä Riikalta ja totesin, että myöskin mölkystä on tässä kilpailullisessa mielessä ja maailmanmestaruuden kisojen myötä tullut hyvinkin tämmöistä mediaurheilullistunutta pelaamista, koska siitä raportoidaan esimerkiksi sosiaalisen median alustoilla, ja etenkin media oli todella kiinnostunut siitä, että se on saattanut olla aika marginaalinen ja tämmöinen vapaa-ajan viettoon liittyvä peli, mutta sitten siitä onkin yhtäkkiä muodostumassa hyvinkin tällainen urheilullinen ja tavoitteellinen harrastus.
Joo, tuosta nyt kun Kati menee sammuttaan tulipaloa, niin voin jatkaa tässä sillä aikaa siitä, että mölkky on kiinnostava esimerkki just tästä näin niin kuin kansainvälisestä niin kuin myyntihitistä, että se, että kun me puhutaan peliteollisuuden kansainvälistymisestä ja kansainvälisistä tuotteista, niin taas se keskustelu menee hirveän usein sinne tietokonepelipuolelle ja näihin, mutta meillä on samanaikaisesti kaikkea muutakin tällaisia kiinnostavia suomalaisia pelejä, jotka on ulkomailla, että on tietty mölkky Ranskassa ja monessa muussa maassa myöskin suosittuja. Tässä on sitten tällaisia, taas mennään sinne historiaan, niin ja mennään tänne myöskin opettajankoulutukseen, niin esimerkkejä 1920-30-luvulta, jolloin jyväskyläläinen Juho Jussila Oy rupesi tekemään Fortuna-nimisiä pelejä, ja niitä meni tämmöisenä Korintia Bagatelle-nimisenä pelinä niin satoja tuhansia kappaleita Iso-Britannian markkinoille, ja se oli tämmöinen niin kuin suuri suomalainen kansainvälinen varhainen peliteollinen suksee, ja sitten myöskin meille tutut esimerkiksi raha-automaattiyhdistyksen pajatsot on ollut sellaisia, joita on kaupattu ulkomaille, erityisesti esimerkiksi Norjaan ja meiltä löytyy tällaisia erilaisia niin kuin suomalaisen peliteollisuuden kansainvälisiä huippumenestyksiä sitten jo paljon ennen digipelien aikaa, ja samanaikaisesti kun meillä on digipelejä, niin meillä on sitten tällaisia niin kuin mölkyn tapaisia kansainvälisiä suurmenestyksiä, jotka sitten johtaa jopa tällaisiin niin kuin maailmanmestaruuskisoihin ja tämän tyyppisiinkin, niin näin on hyvä aina hehkuttaa myöskin näiden tietokonepelien ohella. Tuolla aikaisemmin sinä, Pasi, käytit semmoista sanaparia kuin peliin kasvattaminen. Miten peliin kasvatetaan? Okei, mun näkökulmasta ylipäätään niin kuin liikunta ja pelit osana sitä on ikään kuin eräänlaista kieltä. Ja sillä tavalla niin kuin mä lähden lähestymään asiaa niin kuin erilaisten merkitysten kautta. Ja joku tietyt taidot on tietysti osa sitä kokonaisuutta, mutta monta muutakin osa-aluetta liittyy peliin, ja jos nyt, en nyt malta olla sanomatta sitä, että jos katsotaan nyt näitä digipelejä ja sanotaan, että pitäisi lähteä opettamaan vaikka golfia tai miksei sitten vaikka jääkiekkoa, niin ei nämä ole lainkaan huonoja, on nämä simulaatiot, mitä näistä peleistä on tehty. Siitä pystyy ikään kuin aika nopeasti opettamaan tämän tietyn lajin niin kuin termistöt ja idean ja ison kuvan, ja sitten voidaan lähteä niin kuin työstämään sitten yksityiskohtia todellisuudessa. Niin olisiko toi nyt niin kuin lyhyt kaava kertoo asiasta? Kyllä. Mä yritin tuossa varmistaa Katriinalta, että onhan siellä turvallista olla tuolla, niin ettei tuo... Toivotaan. En ole lähtemässä tästä mihinkään, mutta näinkin voi käydä. Tämä on hyvin tyypillistä leikilliselle elämälle, että mitä tahansa voi sattua. Ja se kuuluu leikilliseen resilienssiin ja varmaan tämmöiseen pelilliseen elämänkatsomukseen myös, että tietää, mitä tehdä tällaisissa tilanteissa. Ehkä tähän kohtaan on hyvä todeta, että yksi erittäin tärkeä osa peliä on häviö. Ja mä olen haastatellut entisiä urheilijoita aika paljon, ja aika usein siellä toistuu, kun kysyy vähän kysymyksiä siihen suuntaan, että mikä se on tärkein anti, mitä se sun uras on sulle tuonut, niin ei ole vallan harvinainen se vastaus, missä todetaan, että hei, mä olen siellä tietyllä tavalla niin kuin turvallisessa ympäristössä, siellä jonkinnäköisessä kuplassa saanut kokea epäonnistumisia ja oppinut kohtaamaan häviön, ja sitten kun todellisessa elämässä niitä juttuja tulee, niin se on ihan toinen konsti kohdata niitä, kun niitä on vähän silleen niin kuin voinut simuloida aikaisemmassa vaiheessa. Mun mielestä se on hieno elämänoppi. Yritän kuitenkin Katriinalta kysyä, vaikka siellä pärinän keskellä olet, että kun sulla on tämä lautapelisuunnittelijan ammatillinen tausta, niin minkälainen on hyvä peli?
hyvän pelin jäljille päästään varmaan tarkastelemassa tämänlaisia klassikoita kuin mitä tässäkin keskustelussa ollaan käsitelty. Mun mielestä hyvä peli mahdollistaa myös pelaamisen niiden ennalta annettujen sääntöjen ulkopuolelta. Eli jos on lautapeleistä kyse, niin suunnitellaan hyvät välineet ja ikään kuin semmoinen toimiva mekaniikka, jota pelaajat voivat halutessaan lähteä varjoimaan ja haastamaan. Ja toisaalta sitten myös digipelaamisesta on tunnustettu just tämän tyyppistä pelaamista pelaajien osalta, että niitä lähdetään kokeilemaan, että mihin ne taipuu ja voidaanko niitä jotenkin muokata ja modata. Ja ihminen on vaan sellainen luonteeltaan, että halutaan lähteä kokeilemaan. Kokeileminen kuuluu elimellisesti leikkiin ja mun mielestä se kuvaa hyvää peliä. Että se on ikään kuin sovellettavissa sen leikkien tai pelaajan omiin tarpeisiin. Mutta omasta historiasta ehkä mielenpainuvampia pelejä ja pelikokemuksia ovat olleet sellaiset, jos on hyvinkin tämmöinen, no nyt se loppu, Pasi mainitsema, tämmöinen immersiivinen tila mahdollinen esimerkiksi tässä Mölkyn MM-kisailussa, niin pääsi sellaiseen tilaan, mihin todennäköisesti ei olisi päässyt ilman sitä kilpailukehystä. Mutta jos mietin, millaisia pelejä olen pelannut lapsuudessa, niin aika tarinavetoisista peleistä on monessa tapauksessa ollut kyse. Ja nimenomaan tässä lautapelimielessä, eli visuaalisesti ja materiaalisesti rikkaat, ja myöskin sitten tarinallisesti mielenkiintoiset pelit voivat viedä sinne uppoutumisen ja immersion tilaan. Ja tämä tietysti osittain johtuu myös sitten leikkien tai pelaajan omasta kyvystä kuvitella asioita. Eli mielikuvitus on keskeinen kaikessa pelaamisessa ja leikissä. Mutta hyvä pelisuunnittelu vaatii hyvää pelisilmää ja sitä, että tunnistaa itsessään sen leikkien tai pelaajan ja sen, että mikä ihmisiä motivoi. Tutkimuksessa on tarkasteltu näitä eri pelaajatyyppejä hyvinkin moninaisesti ja pystytään niin kuin erottelemaan erilaisia peleihin liittyviä elementtejä hyvinkin monisyisesti ja nyansoidusti. Eli kun lähdetään suunnittelemaan pelejä, niin pitää vaan määritellä ensin, että millaista kokemusta lähdetään tavoittelemaan ja pyritään integroimaan sellaisia elementtejä siihen peliin. Mutta kuten kaikessa leikillisessä toiminnassa, niin suunnittelijat eivät voi loppujen lopuksi olla varmoja, että millainen se vaikutus tai lopputulema siinä pelikokemuksessa on. Mutta että nykyään kyllä ollaan yhä taitavampia siinä, että miten tämmöistä niin kuin tehokasta vuorovaikutussuunnittelua tehdään. Meillä on niin paljon jo näitä peli- ja leikkivälineitä ja niistä tätä tutkittua tietoa, joten siitä voi saada itselle johtolankoja, että millaisia elementtejä kannattaa niin kuin omaan itse suunnittelemaansa peliin ottaa mukaan. Mulle tuli tuosta mieleen no kaksi asiaa, just kun Kati mainitsi tämän uppoutumisen ja siis tarinavetoisuuden, niin Tampereen yliopiston pelitutkijat on just aikoinaan sen immersion eli uppoutumisen jakanut useisiin osa-alueisiin, eli se ei ole vaan sitä, tai oikeastaan, että se voi liittyä siihen niin kuin nimenomaan siihen tarinallisuuteen ja se tarina vie mukanaan. Ja toinen on sitten, että ne pelihahmot on niin kiinnostavia, jotta niihin uppoaa. Ja kolmas on sitten pelimaailma itsessään, eli jos puhutaan digitaalista pelaamisesta, niin sitten se kaikki se visuaalinen ja se toiminta itsessään siellä, niin kaikki niin kuin nämä kolme yhdistyy siinä uppoutumisessa toisiinsa, ja eri ihmisillä voi painottua eri asiat. Sitten näistä soveltamisesta tai uusien sääntöjen keksimisestä, niin tuli mieleen, en tiedä onko Mölkystä tämmöinen, mutta petankista, niin muistan jonkun lehtijutun jo vuosien takaa, missä puhuttiin tällaista taistelupetankista, että oli sellaisia harrastajia, muistaakseni Helsingissä ainakin, jotka pelasivat taistelupetankkia siis sellaisissa kallioilla ja erilaisissa tämmöisissä vähän haastavammissa olosuhteissa, jolloin sitten siihen kuuluu myöskin muistaakseni semmoinen karjuminen ja oikein täysillä niiden pallojen heittely ja
tällainen ehkä niin kuin vielä niin kuin fyysisempi ja ehkä en tiedä voisiko sanoa maskuliinisempi niin kuin pelimuoto. Ja varmasti niin kuin taas mölkystäkin esimerkiksi niin kuin jotain tällaista tai jotain ihan muuta niin kehitellä ihan voisin itse ehkä tai sanoa pienestä. Tämän, joo, että vastavuoroisesti niin kuin ajattelen itse ja kirjoitin varmaan tämän siihen katsaukseenkin silloin aikoinaan, että on täysin mahdollista, että tulevaisuudessa myös mölkyn tätä urheilullista pelaamista arvioidaan ehkä jonkun taiteellisten näkökulmien kautta. Ja minua huvittaakin nyt sitten, kun Pasi on paljon puhunut urheilusta ja liikunnasta ja pelaamisesta siinä kontekstissa, niin luin tällaisen uutisen tämmöisestä bikini-fitness-lajista, johon oli tullut tämmöinen taiteellinen ilmaisukategoria myös mukaan. Eli tätä kehitystä tapahtuu puolin ja toisin. Me aloitettiin tämä keskustelu määrittelemällä tai tarkastelemalla tätä Roger Cajuan Paidi ja Ludus jatkumoa, niin se ei ainoastaan koske näitä perinteisiä pelejä, vaan nähtävästi myös mahdollisesti sijoittaa esimerkiksi urheilulajit jollain tavalla siihen, jos ajatellaan, että se avoimempi leikki on jollain tavalla niin kuin luovaa ja taiteellista, ja sitten se ludistinen leikki pohjautuu enemmän siihen kilpailuvietin täyttämiseen ja tyydyttämiseen, ja se on strukturoidumpaa ja tavoitehakuisempaa. En tiedä, oletteko kuullut shakkinyrkkeilystä, mutta siitä on järjestetty maailmanmestaruuskisoja ympärteeksi vuosikausia. Ideana on se, että pelataan 3 minuuttia shakkia, ja sitten 3 minuuttia nyrkkeillä, ja sitten taas 3 minuuttia shakkia. Shakkipäätöksen teko voi olla vähän hankalampaa, kun on saanut muutaman iskun päähän, mutta se vielä, että ainakin on lukenut jostain sen tai kuullut jostain, että miten pelisuunnittelijat, kun ne suunnittelee varsinkin digipelejä, niin siinä täytyy onnistua siinä siis voittamisen ja onnistumisen suhde epäonnistumiseen pitää olla sopiva, jotta se vie sitten mukana, että no mä vielä kerran kokeilen ja no mä vielä kerran kokeilen ja jos se on pielessä, niin sit se ei lähde vetämään tarpeeksi. Tuuri ja taktikointi ovat hyvin keskeisiä, jos ajatellaan esimerkiksi lautapelejä. Se pitää olla balanssissa, niin kuin sanoit, että kukaan ei halua pelata sellaista peliä, mikä on esimerkiksi liian helppo. Voidaan ajatella, että hyvä peli mahdollistaa myös sen, että sä voit pelata ikään kuin sitä peliä vastaan niin, että siinä riittää haastetta ja pystyt siinä kehittymään. Tähän liittyy myös urheiluun hyvin voimakkaasti. Haasteen sopivuus niin on just sitten taas, kun katsoo vanhoja pelejä, niin se voi olla vähän erilainen maailma. Eli 70-80-luvun taitteen nämä kolikkopelit, niin idea oli tietenkin että se, että ihmiset syöttää siihen masinaan mahdollisimman paljon niitä kolikkoja, ja sitten se pitää olla tarpeeksi vaikeaa. Ja sama tuli tietokonepelien puolelle, kun samat pelit levisi sinne, eli ne saattaa olla hyvinkin vaikeita, ja nykypelaajalla saattaa olla aivan ihan liian hankalaa, ja tietyillä peleillä on vaikein pelin maine. Mutta sitten taas toisaalta niin on sanottu, että japanilaiset pelitutkijat käsitellyt sitä, että nimenomaan Nintendon peleissä on ollut sellainen tietynlainen japanilaiseen, niin kuin voisi sanoa johonkin filosofiaankin liittyvä ajatus, että pelaajaa opastetaan alussa tietyllä tavalla niin kuin siihen pelin maailmaan ja siihen pelin toimintaan sillä lailla, että se ei ole, että se heti nouse seinä pystyyn, vaan se pikkuhiljaa vaikeutuu, ja se on nimenomaan, mitä tässä on tullut esille, niin tärkeä osa sitä pelisuunnittelutaitoa, että osaa sen. Mutta se riippuu kohderyhmästä. Toiset haluaa, niin että heti tulee tyrmäys ja sitten joutuu aloittamaan ihan alusta, mutta toiset arvostaa sitä tämmöistä vähän hienovaraisempaa houkuttelua sen pelimaailman pariin. Mä voisin tässä kohtaa jakaa vielä lyhyen henkilökohtaisen anekdootin Nintendon peleihin liittyen ja siihen, että miten tämä mediamaiseman ja teknologian muutos on todella vaikuttanut siihen, että miten näitä vihjeitä pelaamiseen voi hankkia. Tämä tapahtui joskus 90-luvulla, me ollaan pelattu Zeldaa siskon ja serkun kanssa, eikä päästy siinä millään tavalla etenemään. Ja silloin oli tämmöinen vihjepuhelin, mihin sai soittaa, josta sai sitten maksua vastaan vihjeitä siitä, että miten pelissä voi edetä. Nykyään on paljon sofistikoituneempia ja nopeampia nämä vihjeen hankintakanavat,
Mutta että mua viehättää kovastikin se, että digipeleissä voidaan hyvin elegantilla tavalla niin kätkeä tämmöisiä easter egg-yllätyksiä sinne peliin. Ja voisikin puhua tämmöisistä piilotetuista tarjoumista. Ja nämä on myös nykypäivän leluissa läsnä olevia asioita. Eli semmoisia nerokkaasti suunniteltuja elementtejä joko lelussa tai pelissä, joka selviää leikkijälle tai pelaajalle vasta siinä kohtaa, kun sitä tuotetta tai välinettä käytetään. Eli sun pitää todella olla sisällä siinä pelissä tai leikissä, jotta saat ikään kuin paljastettua ne piilotetut elementit. Ja tämä on sen tyyppistä pelaamista, mikä varmaan tämmöisessä seikkailullisessa mielessä monia kiehtoo ja kutkuttaa. Tämä vissiin lähtee kääntymään kohta loppukohden tämä juttu, niin mä haluaisin kanssa yhden esimerkin kertoa, vaikka ei nyt suoraan liity tähän edellä olleeseen teemaan, mutta haluaisin kertoa esimerkin pelin voimasta. Nimittäin isäni oli muistisairaana palvelutalossa ja kävin siellä viikoittain ja opin tavallaan tuntemaan niitä ihmisiä, ketä siellä palvelutalossa oli. Ja siellä oli yksi sellainen kaveri, joka vanhempi mies, joka istui aina samassa paikassa 2 metriä ikkunasta ja tuijotti ulos ikkunasta, eikä koskaan niin kuin, ottanut minkäännäköistä kontaktia mihinkään, oli täysin apaattinen. Sitten mä satuin kerran menemään sinne semmoiseen aikaan, että heillä oli tämmöinen aktiivisuushetki ja porukka istui semmoisessa ympyrässä siinä ja siinä oli iso tommonen mikä pallo se nyt on, semmoinen iso pallo, mitä ne työnteli toinen toisilleen. Ja tämä kaveri oli mukana siellä ringissä ja hänen silmänsä niin kuin loisti ja hän niin kuin odotti, että koska tulee hänen vuoronsa törkätä sitä palloa. Ja sitten kun hän sai törkättyä sitä palloa, niin sitten hän säästi sitä jollakin epämäärällisellä lauseella ja sanoilla. Mutta näki kaikesta, että hän elää täysillä sitä peliä ja nauttii siitä tilanteesta ja hän oli vuorovaikutuksessa muiden kanssa, niin mä vaan totesin, että hei, että tässä on pelin voima nyt niin kuin erityisesti läsnä. Todella hyvä kiteytys tähän loppuun Pasilta ja oikeastaan tosi tervetullut puheenvuoro siitä, että jos pelaamista ja leikkiä pidetäänkin hölynpölynä ja ajan tuhlauksena, niin nämä on hyvin merkityksellisiä asioita myös nykyihmisellä nykykulttuurissa. Ja tuossa sivuttiinkin aikaisemmin just sitä, että miten ollaan näistä hyvinvointivaikutuksista tosi kiinnostuneita erityyppisissä peli- tai leikkikokemuksissa, niin myös tämä Jaakonkin esille nostama mielenterveydellinen puoli siinä pelaamisessa ja miten sitä voidaan ikään kuin vahvistaa ja viedä eteenpäin ja ottaa mukaan sellaista positiivista psykologiaa nyt erityisesti pandemian aikana, niin haluan kannustaa ihmisiä leikilliseen ja pelilliseen toimintaan, koska se jollain tavalla kehittää ja vahvistaa meissä leikillistä resilienssiä. Ja sitä tarvitaan tällä hetkellä varmaan enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Vähän tuohon samaan meille tuli tuossa aikaisemmin yksi yleisökysymys, eli Jaakon aikaisempaan vastaukseen. Niin jäin miettimään, onko mietitty tutkimusta esimerkiksi lautapelien positiivisesta vaikutuksesta kuntouttavassa työtoiminnassa tai sosiaalisessa työssä? Joo, mä en osaa sanoa semmoista yksittäistä esimerkkiä, mutta että tällaisia tämän tyyppisiä niin kuin löytyy, että jos katsoo vaikkapa netistä löytyviä ammattikorkeakoulujen lopputöitä, niin niissä on hyvin tyypillisesti joku tällainen sovelluskokeilu, joka voi olla niin kuin ihan tuotetyyppinen tai sitten tällainen projekti, jossa niin kuin kokeillaan jonkun tietyn vaikkapa lautapelin toimivuutta. Et mä oon ihan varma, että tällaisia esimerkkejä mä tiedänkin joiltakin alueilta, mutta ei nyt niin kuin suoraan nimeä tule mieleen, mutta varmaan semmoisilla oikeilla hakusanoilla niin pystyy ainakin yrittämään itsekin niitä etsiä. Et kyllä näitä löytyy. Ja vielä toinen kysymys, että onko tutkijoilla kokemusta jonkin yhteiskunnallisen ilmiön esimerkiksi vaalikampanjan mallintamisesta pelin kautta? Ja osaatteko tästä suositella jotain tutkimuskirjallisuutta? Onko kenenkään teidän? No ei, vaalikampanja ei mulle niin kuin heti, siis kaikesta löytyy yleensä, jos joku sanoo, että ei ole tutkittu, niin valehtelee. Että löytyy jotain, mutta siis kaikkea tällaista mallintamista niin tyypillisiä on ollut siis monta vuosikymmentä niin kutsutut yrityspelit, jossa niin kuin tämmöistä liikejohdollista päätöksentekoa ja toimintaa simuloidaan. Ja,
tätä on harrastettu Suomessakin 50-luvulta lähtien, että tämän tyyppistä erityisesti on, mutta täytyypä tutustua, että löytyykö vaalikampanjoistakin jotain. Mulla on semmoinen hämärä muistikuva, että on, mutta en pysty palauttamaan mieleen niin kuin ihan täsmällisesti, että mitä on. Mutta just silleen, että miten kampanjoidaan, niin kyllä tästäkin jotain niin kuin peliä tai simulaatiota, niin mun käsittääkseni on kyllä olemassa niin kuin siihen liittyvää tutkimusta ja semmoisia kokeiluita. Ja Katriinalla ilmestynyt. Joo, ehkä vielä loppukaneettina on tämmöinen lautapelisuunnittelijan näkökulma tähän aiheeseen, että kaikesta voi tehdä peli, mutta kaikesta ei kannata tehdä peliä. Ja kaiken voi myöskin pelillistää, mutta pitää kysyä itseltään, että onko se mielekästä ja tuoko se jotain lisäarvoa ihmisten elämään. Mutta en yhtään ihmettelisi, etteikö vaalejakin olisi muodossa tai toisessa pelillistetty. Aina kannattaa vaan pitää mielessä, että onko se pelillistäminen mielekästä just siinä kontekstissa. Usein se voi olla. On vähän peli itsessään. Totta. Kyllä. Ja tuolla mulle tuli itse asiassa suoraan viesti, nyt en näe keneltä, mutta että Fölis-peli olisi vastauksena Jannelle. Nyt on minulle vieras, mutta meillä aika riensi. Olisi ollut ihana keskustella teidän kanssa pidempäänkin, mutta ehkä on syytä lopettaa ja ainakin päästää Katriina katsomaan, että on turvallinen olo. Eli kiitoksia tohtorikoulutettava Katriina Heljakka, digitaalisen kulttuurin professori Jaakko Suominen ja kiitos. Liikuntakasvatuksen professori Pasi Koski. Ja tämä oli meidän kiitos. Tämän kevään viimeinen tiedelinja. Ja palaamme sitten syksyllä uusin aihein, ja jos teillä on mielessä itsellä jokin aihe, jonka toivoisitte tiedelinjalle käsiteltäväksi asiantuntijoiden kanssa, niin lähettäkää viestiä viestintä@utu.fi, niin sieltä sitten voi vinkata. Täällä tuli muuten vielä viesti, että on pelin suunnittelija on ollut täällä meillä ja Katriinalle erityisesti vinkki käydä tutustumassa. Mut kiitoksia Katriina, Jaakko ja Pasi. Kiitos paljon. Kiitos, hyvää illan jatkoa kaikille. Hyvää kesää. Hyvää kesää.